tämä on niinku oikeasti niinku hierarkinen demokratia se, mikä meillä tällä hetkellä on. Ihan siinä mielessä, että korkein tulokymmenys verrattuna alimpaan tulokymmenykseen, niin tosiasiassa tässä demokratiassa se päättää enemmän kuin se alin kymmenys. Se on ihan täysin realistinen käsitys, mitä monilla nuorilla ihmisillä on, että politiikka ei kiinnosta eikä sillä ole mitään relevanssia heidän elämänsä kannalta. Se on ihan totta, ei sillä olekaan mitään relevanssia. Tuloerot kasvaa koko ajan, yhteiskunta eriytyy. Me ollaan menossa kohti tämmöistä amerikkalaistyylistä rahanvaltayhteiskuntaa, jossa rikkailla on kaikkia, köyhillä ei ole mitään muuta kuin almuja. Afrikasta esimerkiksi tuodaan nälänhätäalueelta enemmän ruokaa Eurooppaan kuin sinne apuna tai tämmöisenä muuna palautetaan. Et se on ihan niin kuin tätä vanhaa kunnon kolonialismia, sekä ne ei ole niin kuin mihinkään hävinnyt. Se on sellainen suuri sokea kohta meidän kulttuurissa ajatella, että rahaa voi olla vain yhdenlaista. Et jos me ei käytetä tätä nykyistä rahaa, niin sitten täytyy käyttää oravan nahkoja. Ihmiset oikeasti ajattelee näin. Meidän sukupolvi kusee omien jälkeläistensä muroihin. Luulisin nyt, että jengi tajuu, että kyseessä on omat jälkeläiset. Ei tämä voi toimia niin. Jos puhutaan oikeasti, että mihin tämä voi johtaa pahimmillaan, niin silloin me ollaan kyllä yhdessä samassa veneessä koko maailman kanssa. Että aika monet ennakoi planetaarista katastrofia. Nämä vanhat järjestelmät ja ideologiat, niin ne ei enää toimi. Että yksikään näistä aikaisemmista isoista ideologioista, mitä täällä nyt on ollut, jota on sitten eri lailla toteutettu, niin niissä ei ole missään kirjoitettuna sisään sitä, että meillä on mahdollisesti rajatut resurssit tällä planeetalla, tai että nämä vesistöt saattaa myrkyttyä, tai niin kuin mitään tällaista.